No mitä selja mitellä on tuohon? Aha. Onko kala? Onko kala? Kalaako se? Onko selkä semmonen? Joo, me lähdetään kohta mummulla. Oo, Eliami on täällä kalahommissa. Joku on kysellyt, että osaako nämä kirroilla, että onko niihin ensimmäisiä sanoja ollut kirrosanat. Eliami ensimmäisiä sanoja ollut kalaa, isi. Samoin ei millään ollut. Eihän tämmöiset osa, että jos minun blogeissa, minä blogeissa kirroin, niin se ei tarkoita sitä, että ne lapset. Että ei niihin lasten ei se opeteta sitä kirroilua, että tuota, tämä kaveri ei tee kirroilusta kuin hölkösen pöllästä. Ei niin. Mutta ihmiset vaan tahtoo aina jeesustella sille kommenteissa, että vähän semmoista tekopyhyyttä tuossa on, että blogeissa jos mulla on kirosanoja tullut, niin sanakaan se nyt jokkaiselle järkikki, että minä lasten eessä sillä ole ja opetet. Sano näin ja sano oo. Vaan mitä, Eemi? Hitto, tää on roskia taas lattia. Roskia. Muka eilen siivo. Tuossa tuo on vaan elimisten ruokaa. Tuossa vaan jostain. Se on, kato semmonen ikävä puoli, jos yhdessä asuu toisen kanssa. Niin arra, voi toinenkin ilmestyä yhden. Arra mitä? Minä, eikö minä tässä ihmisellä just sanoa, kun tuolla kommentissa kato, oli jeesusteltu, että jeesusteltu on tuossa, että kun kirosan, minä kun aina kirosan ja tullut, että onko lapset kiroille, onko lapset kiroillut? Okay. Mutta eikö se ole kato isojen poikien kohdalla ollut niin, että ne on niitä sanoja oppinut muu, ihan muualla. Kun niin, täällä ei, kun myö niin paljon kirjoilla, niin ne ei sitten täällä niin muualta on tullut sitten. Niin, ja niinku semmosia sanoja, että semmosia sanoja, mitkä ei niinku oo, että paljon pahempia. Niin, mitä me ei käytetä siis täällä. Niin. Niinpä. Niinku hoola. Niinku se hoola alkava sana. Hoola alkava sana, joka on niinku, joka viittoo semmoiseen naiseen, joka on niinku kevytkenkäinen, niin semmosia sanoja on jostain opittu. Mutta täällä ei ole semmosia sanoja tullut, niin tota. Ja minäkin, vaikka minähän loppuisin, niin kun kirrolle ikäni on tullut vähän enempiä, vähän mitä kirron sanoja, niin minäkään en ole niitä kotona, olen niinku oppinut kotona, että minä olen ne nuoret, ne on tullut ihan muualta sitten. Sitten, että tuota, minä en tiedä, että mistä ehkä sitä kaveriporukoissa ja semmosissa oppii, mutta se nyt on vain puhas fakta, ihan faktaperäinen asia, että kuitenkin tänä aikana, nykyaikana eikä ennenkään aikana, niin ei semmoisilta hyvin vaikea niin kuin suojata lapsia, että kirosanoilta ja nekin on loppuiset kuule aika pikkunen. Ne on niinku neula heinä suovassa siihen verrattuna mitä muuta tuolla niinku tulla. Ja lapsistahan tullut olemaan ikuinen huoli aina, että tulla niinku sitten kun ne kotto lähtee kouluun mennä, siellä on paljon niinku pahempat on luvassa. Ne on aika pieni murhe, kukaan se sanoo kirosanaa ja kukaan ei. Mutta sillä on kaikenlaista pedofiilia, seksuaalirikollisia. Nyt on poikalapsia. No nekään ei ole turvassa semmoisilta, että ne ei ole ihan niin mustavalaikoisia ne asiat, että ihmiset ei ihan niinku pikkusen niinku aattele loppuun asti näitä, että kun ne tullaan kommentoimaan, että tuota, ei ole ihan niin mustavalaikoisia nämä asiat kuitenkaan. Että tuota. Minä aloitan niin, että katsotaanpas tuosta. Että noihin lapsiin liittyy paljon muutakin se, kuin se, että kirroillako joku tai ei. Miksi ei?
paljon isompia huolia tullut olemaan siinä varrella, kun ne rupeaa sitten kasvamaan. Että. Miten saa sitten vaikka nuo punaiset? Tuuhan tähän. Mutta varmaan niin vähän näette, että tuo mennyt on haaste sitten siihen 84 tuntia mennessä. Eli 24 tuntia kalassa siihen. Siihen saattaa se haaste painottua. Painottua, että katsotaan sitten mikä se lopullinen on, että sitten odotellaan, että päästään avovesikaavelle ja venneelle, niin sittenhän sitä voi ihan pikkuhiljaa toteuttaa. Mutta sekin on se aika urakka sitten kun miettii loppuunsa, niin 24 tuntia jos ollaan venneessä. Ei maissa käydä, niin kyllä siinä oma urakkansa on varmaan. Siinähän voi todennäköisesti sen ruoan tehdä sitten niistä luonnon antimista. Mutta kyllä sitä silloin tällöin joottuu tuota. Onhan minä täällä YouTubessa niin joutunut tässä 6 vuoden aikana niin useamman 1000 henkilöä banaanin lyömään persukselle, niin aina sitä joutuu pannin laittamaan, kun semmoinen turhanpäiväinen lässyttäminen ja ihan turhanpäiväinen lässyttäminen. Ja minä perustelen sen sillä se, että milloin minä annan banaani, että se menee niin, että sinne ei kannata kirjoittaa sinne kommenttikenttään mitään semmoista, mitä sinä et mulle tulisi sanomaan päin nuamokka. Että se, mitä sinä kirjoitat, niin sinun pitää pystyä se mulle tulemaan nuamatustenkin sanomaan. Siinä menee niin minusta se raja, että mitä ei nuamatusten voi sanoa, niin ei sitä kannata se kommenttikenttään kirjoittaa. Näin ne asiat menee, että tuota, siinä pitää niin joku raja olla minun mielestä. Kaikkihan ei käytä, että jotkuthan ottaa kaiken niilollakin, niin on kommenttikenttä semmoinen kaatopaikka, että ei hyvää päivää, että tuota niin. Mutta minä, jos niin, että mulle jättää länkytettä semmoista, mitä ei muutenkaan tulta sanomaan, niin hetihän minä poistan semmoisen, että se on päivänselvä asia. Mutta tuota, tämä on niin söpö, tämä ei sitä ihan mitään tahansa, sillä ei kuitenkaan suoleta, että. Suuri osa ihmistä asiallisia, mutta ainahan silloin tällöin, totta kai se on kuin isoja ihmismassoja, niin silloin tällöinhän sinne sekkaa semmoinen kullipiä mahtuu. Mutta semmoista se elämä on. No niin, nyt lähdetään lähtemään pikkuhiljaa mummolla. Mutta ei muuta kuin näihin kuvien tunnelmiin.